olen ensimmäinen, yes. 30 freimiä sekunnissa, haha! No niin. Mikä tämä on? Tännekö piti mennä? Ollaan taas. Täydellinen custom story. Mikä nimi? Mikä se on? Maarasa. Tämä. Ei. Se. Tämä. Se. Ei. Tämä! Tää kestää varmaan 2 minuuttia. Täydellisen. Otter. Niinku toinen, niinku semmonen muun. Nyt täytyy puhua selvästi, että Juuso osaa sitten laittaa ne tekstit ihan kunnolla siihen sitten. Paikkas. Juuso ei saa Sama horstallista TV-maailmasta. Täytyy artikuloida täydellisesti. No mä en tästä. Noniin. Puhutaan. En voi vieläkään nukkua. Vieläkään. Ota unilääke, poika. Puhutakaamme kirjakielisellisesti. Mikä se on ollut viikko? Mitä? Osaan englantia. Mikä se on ollut? Ehkä minun pitäisi mennä alakertaan ja ottaa itselleni lääke. Siis viikon ollut siellä yläkerrassa eikä sellainen unta. Kuulun väkiisi. Pistänpäs lääkkeen päälle. Anna ihan Tässä on paita. ensiksi. Aha, sinne meni. Anna minun panna paita ensiksi. Ja sitä me. Tuo kuluu tuonne. Skillshot. Miten sä pysyy koko ajan? Elää nyt! Viiti huutaa! Miltä se näyttää ulkona? Mitä hui? Näitkö? Mies! Slenderman lometaan. Niin olikin. Juokse mies! Eiks se voi juosta? En tiiä. No ainakaan se ainakin tarkoittaa sitä, että Ota pää pois. Mikä tuli? Siellä kuuluu sun ääni. Sillä ovessa. Ei kuulunut. On mun nyt. Mitä? Siellä oli... Tää oli semmonen päätön homopää. Ei, se oli paatsi siinä. päätön homopää. Mikä se? Se päätön homopää. Mikä se peli on? Alexander. Ei, niin just se. Ei, kun se oli se mitä te sanoitte sitä. Koko ajan oli tätä. Karukka. Se pelissä, se viallinen peli. Mikä viallinen peli? Se Tom. Ben. No ei se nyt sillä ollut. Oli se. Sinne meni vaan tähän äänelle. Crazy Frog tämä Inster herra. Hei taulu hei! Saat samaa taulu sieltä meidän talosta. Pahe menee Mozart. Valkoinen härkä. Sitten on tuonne. Joo. Sitten tuolla katoppa. Slender. Big. Paimen. Boom. Fusroda! Ei pelata Skyrim. Skyrim on ihan yliarvostettu, niin Kamehameha. Kyllä se kattoo meiltä, mä harjoittelen vaan. Kaappo. Eli käänny sillä vasemmalla. Siellä oikein. Oikein. Niin siis takaisin. Ei tänne. Siellä on... Tuolta ei tultu. Siellä oli ovi sinne huoneessa. Vähän vedetty Verot. Mä käännyn. Me keskeltä sitä. Näet varmasti mitä siellä on. No ei kerennyt. Ei ollut mitään. Olipas. Mikä vaan. Oli. Eikö ollut kun... Nyt on puupalaska. No ei sitten. Ei se menu toimi. No niin mä lähden nyt. Tässä on... Ei. Juokse. Ei voi juosta! Kato! Ui! Mitä tapahtuu? Ui! Mistä on Ben? Ui saata! Mene! Kato sitä! Mene jo! Mene jo! Mene katsomaan sitä. Oli hyvä. No I should go back to bed. Mä en tiedä. Ei tänne nuku. Ei nyt voi juosta, nyt voi juosta. Juokse! En vaan. Tää on kaikilla kiinni juokse. On se huono tässä. Nyt koitetaan. Pistä perot kiinni. Äkkä se sänky! No niin, helppoa. Ihan helppo oli. Nyt loppu. Niin, lähtekää me kotiin. Am I mad? Am I right? Olenko sekaisin vai olenko oikea? Se oli outoa. Tuntui kuin I felt watched all night. Aamupäivällä iMad. Skaa, mikä se on? Vipeä. Piti panna spacebarin, no niin. Nosti. I saw something other. Niinku Alien, sitä se varmaan tarkoittaa. Other. No se oli tämmönen. Oli, nyt lähdetään. No lol. Se loppu. Ei loppukin. Katsotaan nämä mäkki. Katsotaan. Tää oli maailman huonoin custom story ikinä. Paljon tää oli sen tähti? 5/5. Eikä oikeesti ollut niin 5/10. Tää on tuo Olko sun free. Monta katsollakin tekijä tommosta varmaan.
Frictional Games tekemässä. Special Games. Hazardia tällä kyllä. Ei 31 oktober. Mikä on oktober? Onko se Lokakuu. Lokaa? Monesko kuukausi on? Monesko kuukausi? Toi 30. Monesko se on niinku? 10. 10 minus 35 on 11. Sitten siinä on 2 numeroa. Hiljaa. 35. Hiljaa. Mitä hiljaa, et se kuuluu? Niitä perustuu tosi tarinan, niitä on niinku mitä se näki. No niin, no sitten ei se mitään pelottavaa. Niin, mä se tää on vielä pelottavaa, mitä normaalisti. Niinku tosi tarina, niin tolleen Kun nyt katsot ikkunasta ulos, niin varmaan 5 Slender. 342 freimiä minuutin kolmannesosassa. Se on. Joo, ylikäytetty vitsi jo. Eno. Se Eno niinku. Sulojainen ja kaikki ne pikkukoneet.